Jaahas, torstai ilta yötä vaan. No tuosta vähän kauemmas noita mäntytukkeja, ne kestää olla tuolla. Pikkutukkeja vasten, kun on tuota. Ei saa ajettua noita vielä pois. No mä sinne niitä vähän. Joo, tässä on vähän ollut niinkö liki liikenteessä, niin sanotusti. Kauheeta, minkälaisia seipäitä on. Seipäitä on. Oho. Kuuluu kaikki niin selvästi, kun monta tuntia puhelimessa on ollut tuossa. Peltoreista loppu virta äsken. Sain alkaa tuota, oho. Sain tuota ilman luureen ja alkaa kuorman tekkoa, niin tämä kuulostaa vähän ouvolta. No, minne se tarttuukin? Tuo on kyllä niin pitkä, että lähtee kaikki matkassa, kun koneen nostaa. Niin... Oliko siinä muita tämmöisiä pitkiä? Ei. Vaihetti jo tuuria puoli kahden aika, miten se oli kello, kun me vaihettiin. Nythän se on jo tuota... Olisiko se puoli 11, miten se oli? Puoli 11 oli kello ja tuohon tehtaalle kuormajia. Ja. Nyt on, onko tämä viides kuorma, kun se tästä on? Tästä lanssista. Vähän ekaa meininki, että minä tukkia vien tuonne. Luulle on länsipuolelle, mutta tuot. Ja pitääkö sen lyödä tuo yksityisen sen? Tuli niin kauhean räntäsaje, semmosia hanskan kokoisia räntähiutaleita satoa. Minä että kyllä minä en lähde sinne sokkeana ajamaan. Nää mitään. No toisaalta oli poliisitkin. Pollaritkin oli siellä päin. Valitsin sitten tämän mieluisamman vaihtoehon, eli lähiliikenne, piipujuuri aito. Piipujuuri ajo. Minä tosiaan tuosta kaivettua noita puita pois ja tuota aamuvuorolle siihen puhas senssi. Kauheita seipäitä. Miten näitä on näin pitkiä? No ja aikaisemmin tuo toisessa päässä ei pinnoi. Jaa, tämä ei ollutkaan niin pitkä. Se oli vaan tuota puoliksi tuolla pinossa tuo puu. Tuo toisessa päässä niin... Se tuli joku kuin mahoita. Minä katsoin niitä katko siitä. Katko vaikka kuin monta niitä puuta. Joo, sehän olisi tuota... Videomaratonin viimeinen etappi on nyt tuota... kuvauksessa. Annapa tuo yksi numero puuta. Tielle päin, kun on kaikki tuonne mehtään päin.
mukavasti. On kyllä seuraa ihmeen paljon ollut kahtomisia tuota tälle viikolle. Nää luulin, että niitä ei kukkaan jaksa kahtoa. Oi, ne tullut melkein se normin määrä. Kiitoksia vaan. Ei näitä ihan joka viikko tuota jaksa tehdä, se on kuitenkin aika puuduttavaa on editoija. Varsinkin tuo edellinen Raina, siinä oli niin monta tuota eri otosta. Omaa hommansa kassalla. Aamuyöllä vielä töistä tullessa se edittoon, että se on aamuksi valaammin. Reuvon mutkassa tuo kärry tuossa. Näet tuon vasempaan laitta. No. Nyt laitetaan ihan perse tuntumalla kuorma kyytti. Näitä on. Neljä jo tästä vienyt, niin ne on ollut tuota. No, aika vaikka, mutta ne on aika lailla sattunut. 7-1-4 taas olla isso. Edellinen meni jo sitten vähän paremmin, 70 ja 100 kun se oli. Eka kuorman laatu vaakalla, tää tulla optilingillä. Menee liian tuota kermahommaksi, kun tuota joka kuorma alat vaakalla tällä. Mennään tälle vanhan liiton tyyli, eli persen vaaka. Perse tuntuma. On koko ajan on leijaillut tuota jossa ihme muodossa niin vettä tullut. Välillä tuli vettä ja välillä on räntää tullut ja välillä on tullut kuivaa lunta ja nyt taas leijailee tuommoista kuivaa tuota kuivaa vitiä. Pari astetta oli lämmintä ja mahtaa olla vielä hitaa. Aste lämmintä, voisko tuo nollaan jo mennä? Oho. Saatko tuon kaivettua semmosen, että se tuota onnistuu tuota välipujen alta alkaa ronkkimaan tuota sulle. Kysin kaverille tuota järjestää pikku yllärin näille, uhkasin kyllä tuossa puhelimessa oltiin. Uhkasin, että minä jätän semmoisen muutaman metrin tyhjän pätkän tuohon. Ja
jotain korkeamman pinon tuohon ja sitten semmoinen 4-5 metriä tyhjiä tuohon väliin ja sitten muutaman kourallisen tuonne päähän. Semmoinen perjantai-källi tehdä. Kehtaisiko olla niin hurjaa? Laittaa vielä vähän, niin äskettäin meni semmosia kuivajaisia pätkiä. Aikaisemmat kuormat oli niin aika lailla tasavahva ja pitkä ja paksua ja painavaa se puu. Että se silloin sen tietää vasta, kun se muutama kourallinen sattuu tommosia ultrakeveitä. Oho, miten meni noin paljon ohi? Kaahan verran ohi. No. Voi ei, ei se. On kyllä joku puu. Miksi se ei lähtenyt nousemaan? Nyt siellä. Oli kyllä joku puunpätkä tulla. Tökkäsi siihen. Äkikseltä ei koko viikolla ole oikein saanut ajaa niin puita kunnolla, kun ne on ollut niin pitkälle matkalle tuota ajaa. Ja. Niin. Tää tuntuu niin kuin ei mittaan saanut tehtyä koko viikolla, niin ihan mukavaa. Mukavaa, kun saa ajaa niin tosissaan puita. En ole koskaan tykännyt siitä pitkän matkan hommasta. No, minä kyllä olen varmaan sen sanonutkin monta kertaa. Sanotaan nyt vielä kerran, en tykkää pitkän matkan ajoista. Jännä kyllä tuo. No joku magneettiventtili vissi ottaa kosteutta kun se vissi minä tiedän onkohan se tuo mikä ohjaa paineen tuossa ylä- ja alalohkon välillä. Se magneettiventtili ilmeisesti kostuu. Olisiko se töpseliin päässyt kosteutta tai jotta, kun se nyt on tällä kelillä alkanut tekemään sitä. Tai teki, nyt ekaa kerran se on tehnyt sitä. Vähän aikaa suhisee tuota. Suhisee, että alkaa sitä selvittelemään tuossa. Kuinka maatoista pitää nostaa pois noita puita, että saa pitää. No viekö tulee se aamulla tukkia sitä hakemaan. Jospa se ottaisi sitä päältä pois. Oho, nää meni liian taakse. No vähän eteenpäin. Vähän eteenpäin niin ehtäisi. Kurottajakuskilla ei heille mukavemmin kuin keskellä loppia. Nippu on keskellä saapainossa. Numeropuitosta kyllä tulee julumasta. Julumetusti. Tääkään on kaivaa tuolta nuo
Tää meikäläisen tuurilla tota... Sillä yhtä numeropuuta tuolta ja tästä... Minä vaan näitä puita tästä. Oi perkele, mulla on autokin oli noin vaijana, enhän minä muistan. No, mikä se? Jaa, se on pohjaa vasten, koran pohjaa vasten jo puu. No vaan siihen vähän. Eipä se riitä, jaa, niitä oli perkele niin paljon tullut. Noin paljon oli tuolla välipuolella. Sehän sorruttuu siitä, kun minä tuota... Kun mä näin otan tästä, niin lähden kohta kaattuu tuon välipuuttuusta. Joo, eipä ne on samaa isännän puita. Samaa isännän puita tässä kaikki, niin ei haittaa se muutama riuku jääpikin väärälle numeron. Pitäisikö tehdä tämmönen vanha-aikainen ottaa tuolta päästä kiinni, yrittää nykäästä. Lähtisikö nuo sinne? Yksi sinne saatto jäädä tuon. No niin. Yksi sinne jäi sun litun tukkien alle. Siinä mielessä meni hyvin. Saisikö näitä välipuita vielä täältä otettua, niin... Jaa, tuli mun lyhyt. Tää sen liukas jäinen puunin luistaa tietysti. Lekevä pyörikös sieltä. Tämä sinne se ja... Tämä meni vähän... Pimpparan koetteluksi koko muorin pesi. Joo, mutta on se kuitenkin havut siitä nyt pois. Tukitkin on vielä yhdessä kasassa, että niitä ei tarvitse siirrellä ja ottaa monesta kohtaa. Joskus niitä kun kaivelee tuolta, niitä pitää kahta puolen autoa. Tai kyllä kahta puolen, kun toiselle puolen autoakin nostella. Onko siitä yksi numeropuu vielä tuonne? Varmasti on numeropuita, kun hän pitää tiedä, kun on tuolla pinan toisella puolella. Numerot, että onko siellä ainuttakaan? Laitetaan niitä tuonne nyt, niitä mulla on jo niitä kyyvissä. Piti olla ainakin. Ja ne on niin tuolla alhaalla ne kyyvi. Ja ne tuohon tuli taas pari puuta, niin kyllä tässä nyt on. Tässä nyt on numero. Nyt meni tämmöinen kuivajaisiksi tämä puu tässä. Ei tuu hirveästi aseteltu. Yksi siinä oli ainakin tuota video, että seuraaja oli pari kuormaa sitten yhtä aikaa tehtaalla. Että jos ihmetteli, että miksi kuorma oli sen näköinen, niin se johtuu siitä, että tuota... Matka on lyhyt. Matka on lyhyt, niin ei tuu tällä. Nyt on autossa tarpeeksi, kun on tuohon
toloppien tuota teivirajaa on puu. Siinä on 229. Joo, ei sitä enää ole niin tuota terävänä useamman kormen jälkeen niin kuin vuosia sitten. Kyllä se vaan alkaa tuota, vaikka ei vanha siinä mielessä ole, no, paitsi muuten kuin omasta mielestä. Niin, 10 vuotta sitten, niin 5. kuorman jälkeen alettiin vasta niin kuin ajamaan puita. Niin ekat 5 kuormaa niin lämmitellessä ja totuutellessa nosturiin. Lähti sammalta matkassa. Ei, pikku suiruja. Pyörähtääkö se tuo? Ei se varmaan tuosta vielä pyörä. No. Tulee kyllä ne yhdelle päivälle liikaa, kun laittaa. Kyllä katsotaan sen live perjantai-iltana pian. Että tuota. Minä ekaa mietin, että laitanko minä ollenkaan videoa, mutta kun se oli justiinsa se, niin kuin sanoin edellisellä videolla, että tuota, tuli tuota sanottua ääne, että joka vuorosta tulee video. Sehän on tehtävä silloin. Tää on tehtävä silloin. No mikäpä siinä. Tekkään tosi tupettajatkin, että ne laittaa videoja ja sitten liveä ja mitään vielä. Riittääköhän se tuossa tuli. Pitääkö ne panna vielä? Pannaan pikkusen vielä sen, se nyt on. No tuosta. No irta. Tipu. No niin. Et sinä vaan toi. Joo, kyllä siinä on. Minne se meni se pätkä? Eikö se mahtu mennä tuonne väliin? Lakka aivomaan sitä enää pois. Siitä koukkuu. On oikein talavinen maisema nyt, kun se meni tuo sammaleikko tuosta, niin lumeen peittoon ja sammaleikko, kuten näkyy niin läpi tuosta. On vähän semmonen talaven meininki, vaan kun piru on niin lämmin, niin menee niin pehmeäksi kuin liukkaaksi nuo jäljet. Tasaamaalla ei piti äskettäin, niin tuossa äskettäin tuossa toista päästä pinnaa kotiin. Piti jo ihan niinku oikeesti pakki ykkösellä heijata, että tuu. Lähtee taluun. Noin. Tuleeko pitkiä on puut? Anna
tuota nivun päälle matka. Noi. Valot sammuksi. Sammutetaan mä tuu. Mulla oli päällä tuo. No tuo. Kameran tuo. Appi. Kameran appi. Siinä sitä vaan leijailee tuommoista. Meleekö siihen hiutaleita? Oho. No, onko se mennyt vähän läjiin? Läijään tuo lenkki, niin ei mene tuu. Tahtoo olla tuolla kun vettää, kun ei koukkuja oo tässä. Niin. Puristelee läijään. Tämä on kyllä tämä rosterikettinkin hyvä. Tämä on vahva kettinkin. Nämä, tässä ei mene silmät läijään. Kuijan tämä on liukas, että ei. Kävellään täällä umpisessa. Umpista pitkin, niin ei tota... Sieviläinen lyö tyhjää. No. Pultti tosta kiinni. Teliina, kameran teliina. No. Kun tulee lunta niskä. Sormella ohjata tuota koukkua, että menee tuo kettingi tuohon. Oli mulla kiristäjät. Aakin vaan onhan niinku niitä tuli ulospäin tuota kettingi. Sormella ohjata tuota kettingiä, niin ennen aikaa navetassa lypsimiekö laittaa. Joskus on pikkupoikana laittanut, sitähän sormella ohjattiin kohille. Saattaisi jäädä vähän kevyeksi tuo kärri. No. Näin mahdottomasti tuota ylimääräistä kettinkin. Siinä se vilikuttelee. Ulsbergin loot. Katsotaan, tulos 7. Okei, paljonko minä sanon 29 tonnia auto. Rynksäätetäänpä vähän. Mitä se näyttää? 28,4. Mitähän minä oon ottanut? Se on tuo. No. Parmassa ja
tuon verran ja oh, inventeeraa siihen jäi. Mitä siihen jäi? Reilu nippu, pannaan 23 mottia. Koko kuorma ja nuo niput ja nämähän on 23 ja 10. Mitähän sille toiselle numerolle muuten? Pitää tuo muuten lähettää tuo. Eikö oliko siinä netti auki? On. Kun siinä on tuossa... Tuo havukuitupino tuossa, niin se on semmoisen numero, mitä ei ollut niin kuin lähetetty tuolta konttorilta, mutta sen pystyy itse tuota. Nyt se tuli. Niin minä sen pystyn itse tältä kartalta hakkeen, kun se kuitenkin on järjestelmässä, kun konemiehet on tehnyt, niin se silloin on järjestelmässä tuo eränumero. Mutta ne ei ole toimistolta lähettänyt meille tabletille sitä, en tiedä mistä syystä. Mutta kun se kuitenkin on järjestelmässä, niin leimoista näen, että mikä on 4 viimeistä numeroa. Niin, ja nyt tiedän, kun se vaihtuu tuota, säännöllisin väliajoon, niin se alaku 4 ensimmäistä numeroa, niin nyt on niin 3079 on se alaku sille eränumerolle. Ja sitten plus leimastaan ne 4 viimeistä numeroa siihen perään. Minä paan vaan tuonne hakukenttään sen ja eti, niin se tulee kartalle se eräpiste. Ja minä sitä kartalta sitten... kartalta sitten vaan hyväksyn OK, niin se hyppää tänne listaan sitten. Niin tota, minä sen saan tuota käyttöön sitten se eränumero. Vaan kun sitä numeroa ei ole nyt tuota... muilla kuin mulla, niin minä nyt lähetän tuonne meidän toiseen aattoon sen. Sen. Numero, niin se huomenna kun se tulee tänne, niin kun se tuosta ottaa nuo loput, mistä nyt otin, niin se tuosta täyttää sitten, niin on valmiina se numero, niin ei tarvista alkaa kyselemättä. Kyselemättä, mikä se on se numero, kun se on nyt valmiina. No niin, nyt on vihreänä on täppi tuossa, niin ei muuta kuin kovaa aijaa. Nyt on ollut semmonen kollega ilta, kun liivit päällä ajanut tässä ees taas. Kollega liivit päällä. Tupakitkin on loppu. Tämä on se sama paikka, missä minä silloin kävin sillä nupilla ja tässä on tämä kurvi. Kurvi vaan se on. No en sano vielä mitään. Siitä lähdetään kääntelemään. Oi saatu. Eväskori kaahtuu. Oi ku puskee. Äkkiä teliä ilmatta, ei potkase tyhjä. Pahimmolle saatana. Pikkusen nostattaa tuossa. Niin liukkaaksi mennyt tuo raije tuossa. Niin se... Tuo hieti, kurvi menee hyvin tuossa tuo hietikko tietenkin, kun se on irtonainen tuo siltti tuossa. Niin... Siinä se menee vaan tänne, kun kääntyy sitten tänne kangastielle, niin se on sitten kivikovaa polanne tuossa, niin onhan se mennyt liukkaaksi, kun sitä on päivällä käynyt jo täältä yksi tai kaksi autoa käynyt hakemassa. Niin. Minä olen 5 kertaa ja 14 kertaa ajettu tuosta, niin onhan se kerennyt tuota liippaan tottu.
ura, spoori, niin kuin täällä sanotaan, spoori. Sähän saapii tuota vähän kevennellä teliäsi. Saatana tähän akkan kukkaan on tuolta tulossa. Ei oo tainnut muutenkaan mennä tässä. Ei oo mahtunut, onko aina mennyt yksi eikä jälkiä minun jälkiä yli tuosta. Joku oli kävellyt kuitenkin koiran kanssa tuossa. Sieltähän se tallu. Oi, heti. Eikä sitä yhtä kaasua paina potkaseen saman tien tyhjä. Kato, heti sutarilamppu syttyy. Joo, sitä tuli välillä tuossa... Välillä tuli niin kovasti sitä... niitä ei ole niin sakkeasti sitä räntää, isoja hiutuleita, niin ei ihan... Tuossa 10 kiloa tehtaalla tietenkin tipahti puhtaaksi aina nuo ajo tai lisävalot, mutta tuossa tarvii ajaa kun mitä sitä ajetaan tuota E4:stä 8 kilometriä, 7 kilometriä. Ei sitä niinkään pitkä kuin 6 kilometriä. Ajetaan tuota. Ja sinä aikana meni ihan tukkoon kattovalot, että ei yhtään mitään. En kehannut lähteä ajamaan sinne sahalle, kun se semmonen saje on. Silmät ristissä. Ois ollut, kun olis lähtenyt sinne. Otin tämmösen helpomman vaihtoehon tosiaan. Ajan tähän lyhyelle matkalle. Vähän loivemmin käännellä kuin edellisillä kertaa silloin toissa iltana kun aijaa. Sulaa asfaltti oli, niin sehän kesti kiertää tuolta. Joo, ei kestä yhtään kaasua vaan. Heti kun löpi petaalin pohjan. Välittömästi. Kasilla ei enää. Seiskalla vielä löytyy. Niin sanottu kiihitysliukas. Kiihitysliukas, joo. Joko se rullaati tuonne risteykseen asti. Vähän lyhkäisempiä valoja, niin jos sieltä joku sattuu menemään ohi, niin ei aivan sokkona ole. Kuinka se on liukas tämä risteys, kun se on perkeleen vielä stoppiristeys. Vielä nyt aika tiukasti pitää kääntyä. Aavistuksen verran on niinku vastasella. Mä taidan mennä tuota fuskulla nyt. Tonni jäi kärrykevyeksi. Sehän ei haittaa mitään, jos autossa on tonni liikaa.
On, sakia on sai. Tää värinällä oli puhelin, niin tota. Nääpä tuota otan tuosta tuon puhelun.